No ensinnäkin me pitäisi uudistaa tätä koko yritystukipolitiikkaa, että miten yrityksiä tuetaan niin kuin täällä, varsinkin täällä maaseudulla. Eli kun eilen oli hyvä esimerkki, olin siellä Vaasassa, Sture Ud on rakentanut mahtavan Hoisko CLT-levystä ja sitten Alajärven kivistä on lattiat sinne tehty mahtavan innovaatiokeskuksen. Ja jotenkin näiden erilaisten yritysten yhteistyötä pitäisi tiivistää täällä Järviseudulla. Siihen mä haluaisin kiinnittää huomiota. Eli sote valmisteltiin kyllä hyvin huolellisesti 14 vuotta ja aikamoinen kasa rahaa. Ja tosi paljon käytettiin asiantuntijoita, että kyllähän sitä niin kuin valmisteltiin kunnolla ja huolella. Mutta olisin kyllä halunnut, että hallitus olisi oikeasti kyennyt nyt tekemään sellaisia muutoksia siihen, mitä oikeasti sitten nämä asiantuntijat niin kuin suosittelivat, että se olisi ollut perustuslain mukainen. Ilmastonmuutos, se vaikuttaa joka paikassa, siitä me ei voida mihinkään päästä. Aika moni täällä Järviseudun asukkaista, maaseudun asukkaista tekee jo ihan älyttömän paljon sen eteen. Ja mä sanoisin, että tavallisen ihmisen ei tarvitse tehdä yhtään mitään erityistä sen eteen. Että lajittelee roskat niin kuin ennenkin, me ollaan täällä edelläkävijöitä täällä Järviseudulla esimerkiksi näiden erilaisten roskien lajittelussa. Ja sitten hallitus tekee nämä isommat linjaukset ja EU-tasolla tehdään sitten lisää töitä. Nimenomaan haluaisin äänestäjiltä pyytää nyt sitä, että mahdollisesti äänestäisitte järkevästi näissä vaaleissa sillä tavalla, että me saadaan oikeasti esimerkiksi myös vihreiltä tuonne Pohjanmaata ja tätä meidän Järviseutua ja kaikkea edustamaan edustajia. Eli ihan varmistaisin sen sillä, että meillä on hyvät suhteet tänne täällä oleviin henkilöihin. Ja mulla on tosi laajat verkostot, monella muulla on. Haluaisin ehdottomasti olla tämmöinen kehitys- ja innovaatioministeri. Eli sellaista ministeriähän ei ole vielä olemassakaan, mutta toivoisin, että sellainen perustettaisiin. Ja se olisi hyvä, koska se yhdistäisi tämän TEMin ja opetusministeriön alaiset asiat ja oikeasti alettaisiin kehittää näitä asioita. Mä oon sellainen kehittäjäluonne.